Tervetuloa Säynätsalon kunnantalolle. Alvar Aalto suunnitteli pienen arkkitehtikilpailun jälkeen tämmöisen punatiilirakennuksen. Tämä on hänen ensimmäinen niin sanotun punatiilikauden rakennus. Tätä on sanottu, että tämä on semmoinen kokonaistaideteos. Ei pelkästään tämä rakennus, vaan tuo ympäröivä metsikkö on myös suojeltu rakennuslain nojalla. Ja sitten tietysti täällä sisällä kaikki yksityiskohdat. Tämä rakennus on tehty tämmöisen keskuspihan ympärille. Aalto kutsui sitä piazzaksi. Ja tämän keskuspihan alla ei ole mitään. Siihen on vaan kerätty kaikki se maa, mikä jäi tästä rakennuksen alapuolelta ja saatu ikään kuin keinotekoinen kukkula. Ja kun tätä rakennusta lähestyy tuolta ulkoapäin, niin se on semmoinen kaksikerroksinen rakennus. Aika komean näköinen, missä on sitten vielä tommonen, ei torni, mutta selkeästi isompi massa. Eli tämä on niin kuin 3 kerroksessa. Siellä alhaalla on ollut liiketiloja. Siellä on ollut kauppoja. Alun perin kirjasto tuossa yläkerrassa ja ne 3 kauppaa siellä alhaalla, mutta nykyisin kirjasto käyttää kumpaakin kerrosta. Se on osa tästä rakennuksesta, mitä kaupunki edelleenkin käyttää aktiivisesti. Mutta sitten kun tullaan nuo graniittiportaat tähän keskuspihalle, niin tämä näyttääkin aika pieneltä yksikerroksiselta rakennukselta. Tuo kattokin on tänne sisäänpäin vino tällä tavalla, eli se näyttää täältä keskuspihasta hyvin semmoiselta inhimilliseltä, mutta tuolta ulkoapäin se on sitten vähän komeamman näköinen. Ja sitten näiden graniittiportaiden lisäksi tänne on toinenkin sisäänkäynti, eli nämä ruohoportaat nousee täältä ja se on semmoinen visuaalinen sisäänkäynti tähän rakennukseen, eli sieltä näkyy ruohoportaat, vähän piazzaa ja sitten tämä torni. Sitten tässä on asuntosiipi, siellä on 6 asuntoa ja 2 vierashuonetta ihan alkuperäisessä kunnossaan, koska tämä palautettiin 90-luvulla siihen alkuperäiseen käyttöönsä ja alkuperäiseen kuntoonsa mahdollisimman hyvin, että se suojelu pystyttiin sitten käynnistämään. Sitten täällä takana on toimistotiloja, kokoustiloja ja tuossa sitten se varsinainen kunnan talon toimisto läpinäkyvien ovien takana, eli se on hyvin semmoinen luoksensa kutsuva. Ja sitten tuolla ylhäällä, tavallaan siinä 3. tasossa, niin siellä on sitten se valtuustosali, eli se kaikkein tärkein tila tässä rakennuksessa. Tässä puhutaan usein siitä, että tämä on inhimillisessä mittakaavassa ja opiskelijat tosiaan ulkomaita myöten tulee tänne mittanauhojen kanssa tai lasermittareiden kanssa ja sitten ne kirjoittaa ylös näitä mittasuhteita ja yrittää ymmärtää, että mikä se on se inhimillinen mittakaava tässä rakennuksessa. Ja, no tämä nyt on vaikka yksi hyvä esimerkki. Kun tullaan sisälle tuosta pääsisäänkäynnistä, niin tämä ei ole mikään semmoinen pompöösi korkea vallan linnake, missä niin kuin vähän pelottaakin tulla, vaan tämä on semmoinen luoksensa kutsuva. Ulko-oven kahva on myös pehmeä, se on nahkalla pehmustettu ja se on kiva ottaa kiinni. Sitten tullaan tähän matalaan tilaan, mutta sittenhän se lähteekin pikkuhiljaa 20 sentin, 30 sentin korotuksilla kertomaan sitä, että miten tämä tila muuttuu. Tähän suuntaan pitää mennä. Sitten lattiamateriaalikin kertoo, että missä tulee se toimistopuoli ja nuo tiililattia tavallaan sitten ohjaa meitä tuonne ylös sinne valtuustosaliin, minne me nyt tästä lähdetäänkin. Kun me mennään näitä portaita pitkin, niin tässä on oikeastaan hyvä pysähtyä hetkeksi ja katsoa 2 oleellista juttua tässä rakennuksessa. Ensimmäinen on ehkä nämä tiilet. Eli näähän on tämmöistä niin kuin kakkosluokan laatua. Siellä on palaneita tiiliä ja rikkonaisia tiiliä ja niin piti ollakin. Ne on tilattu sillä tavalla, että vähintään 20% on semmoisia kakkosluokan tiiliä, jotka yleensä niin kuin heitettäisiin hylkyyn eikä laitettaisiin myyntiin ollenkaan, mutta Aalto halusi, että niitä käytetään tässä, eli saadaan tämmöistä elävää pintaa tähän. Jotkut tiilet on vähän syvemmällä, jotkut on vähän vinossakin ja kaikki tosiaan ne rikkonaiset ja palaneet tiilet on käytetty. Ja sitten myös tässä tiilen muuraustavassa on eroja, eli täällä on tässä rakennuksessa 4-5 erilaista limitystä noissa tiilen muuraustavoissa. Sitten toinen merkittävä asia tässä käytävässä on tuo ikkuna, joka on tuolla ylhäällä. Tuommoinen nauhaikkuna. Se on oikeastaan aika epäfunktionaalinen ikkuna. Hyvinkin moderni ratkaisu ilmeisesti silloin 40-luvun lopussa, koska eihän siitä näe ulos, joka olisi niin kuin ikkunan tarkoitus. Eikä sieltä tule oikeastaan niin kuin valoakaan kovin paljon. Se on enemmän semmoinen elementti, taideelementti, joka luo tähän aurinkoisena päivänä semmoisia valoviivoja ja varjoja ja eri valaistusolosuhteita. Ja sitten kun ulkona on ihan pimeätä, niin tuon rakenteen yläpuolella tuolla on lamput
jotka sitten heijastaa sen valon tuolta katosta. Eli hyvin tyypillistä aallolle se, että me ei nähdä sitä valon lähdettä ja sitten se heijastuu vielä jostakin se valo. Ja sitten tullaan valtuustosaliin, eli tietysti siihen kaikkein tärkeimpään tilaan. Voitte istua joko noiden valtuutettujen paikalle tähän tai sitten yleisölehtereille tuonne puisille penkeille. Ja tämä liukuovi, mikä tässä voidaan sulkea, kun kokous alkaa, niin se voisi olla semmoinen viite myös Japaniin. Hän otti paljon japanilaisia viitteitä ja ehkä sai tännekin ujutettua sitten yhden ajatuksen siitä. Tämä tilahan on varsin korkea ja hämärä. Hän halusi luoda semmoisen hyvin erilaisen tunnelman. Eli tässä rakennuksessa nimenomaan se, että miltä ihmisestä tuntuu, kun hän tulee tähän rakennuksen osaan, niin oli Aallolle merkityksellistä. Ja siinä sitten hän käytti erilaisia keinoja. Täällä tietysti tämä valaistus ja se, että tämä tila tosiaan on korkea. Ja tuolla ylhäällä niin siellä on sitten myös melkeinpä taideteos, eli tuota raskasta kattoa pitää tuolla ylhäällä tommoset perhosen siivet. Aalto kutsui niitä itse perhosen siiviksi. Tuolla on iso ikkuna. Se on pohjoiseen päin, mutta se on siitä huolimatta vielä peitetty tuommoisilla säleillä. Ne säleet on aina tuossa asennossa, eli on suunniteltu, että ne ohjaa sitä valoa, sitä vähäistä valoa, mitä tänne päästetään, niin tiettyyn osaan tätä tilaa, eli tuonne etuosalle. Ja sitten tuonne isolle takaseinälle, joka muuten olisi ehkä aika pimeä. Sitten tietysti nämä lamput, nämä osallistuu myös tähän valaisemiseen jonkun verran. Ne on alkuperäisiä prototyyppejä vielä tässä vaiheessa. Tästä lampustahan tuli sitten myöhemmin ja edelleenkin Artekin suosittu mallityyppi, niin sanottu käsikranaattivalaisin. Ja ne lamput näyttää niin kuin ne valaisis vaan alaspäin. Mutta niissä on tässä rakennuksessa semmoinen erikoisominaisuus, jos katsotte tonne nurkkaan ja mä sammutan sen lampun, niin myös sieltä nurkasta häviää valot. Eli ei oikein taaskaan tiedä, että mistä se valo sinne tulee. Mutta jokaisessa lampussa on tuolla kyljessä semmoinen piilotettu aukko, josta sitten tulee valoa tuonne seinille ja nurkkiin. Tämä lamppu esimerkiksi tässä, niin se valaisee tuota freskoa. Fresko on tuolla ylhäällä ja se on ihan freskotekniikalla tehty. Maalattu siis rakennusaikaan suoraan siihen märälle sementille. Ja se on tietysti kartta tästä alueesta. Se on lahja Aallon toimistolta Säynätsalon kunnalle. Siinä on tämä Kirkkosaari tuolla ylhäällä, ruskea alue on teollisuusaluetta, sitten on Lehtissaari ja sitten Isosaari Muuratsalo, josta tuossa näkyy vain pieni haikan kärki. Ja siellä Muuratsalossahan on sitten Elissa Aallon ja Alvar Aallon kesäasunto, eli niin sanottu koetalo. Sitten täällä on toinen taideteos tässä tilassa. Siellä on pieni maalaus. Sen on maalannut Aallon ystävä Fernand Léger. Ja kun Léger kuuli, että Aalto suunnittelee tämmöistä rakennusta, niin hän sitten ilmoitti Aallolle, että hän mielellään maalaa taulu, jos Aalto jättää vaan paikan sille. Ja eihän Aalto tietenkään vaan jättänyt paikkaa, vaan hän loi suorastaan ihan kokonaisuuden, eli yhdisti siihen sitten tämmöisen oman pienen ikkunan. Se on semmoinen iltaikkuna. Illalla joskus 5-6 aikaan sieltä alkaa tulla valonsäteitä, jotka luo tänne vähän semmoisia taas valokuvioita ja toki antaa sitten tuolle taulullekin valoa. Mutta tämä ei ole se alkuperäinen taulu. Tämä on valokuvakopio. Siinä kävi nimittäin sillä tavalla, että valtuutetut näki sen taulun tuossa paikallaan ja tästä on vähän erilaisia tarinoita, mutta lähimpänä totuutta lienee se, että kun siitä olisi pitänyt maksaa kuitenkin sitten, että se ei ollut ihan lahja, niin valtuutetut totesi sitten, että ei ole kovin kummonen taulu ja itse asiassa vähän rumaa eikä sitä oikein tiedä mitä se esittää, niin sen voi viedä pois. Ja tämä oli tosiaan tyhjä, tämä kolo tässä 80-luvulle asti. Ja sitten siihen tuotiin tämä valokuvakopio. Tämä on hyvin merkittävä rakennus Alvar Aallon tuotannossa ja hän oli maailmankuulu arkkitehti, joka suunnitteli tällä niin sanotulla punatiilikaudella tämmöisiä rakennuksia ja sitten myöhemmin hän siirtyi vähän semmoiseen monumentaalisempaan arkkitehtuuriin, eli tuli marmoria ja kaupunkikeskuksien suunnitelmia ja paljon sellaisia töitä myös, joita ei sitten toteutettukaan, mutta me nyt kaikki tiedetään Finlandia talot ja Enson pääkonttorit
Seinäjoen keskusta ja Rovaniemen asemakaavat ja kaikki tämmöiset. Tällä Säynät-Salon kunnantalolla on oma, ehkä semmoinen hyvin henkilökohtainen ja inhimillinen merkityksensä Aallon arkkitehtuurissa.